Mitäs teillä on siinä? Nagaa. Naga. Montako aikoo mennä? En tiedä yhtään vielä. Miljoinen paljon menee? Ainakin yksi. Kaikki! Ei vai sitä. Tää menee. Noniin, koska No sitten. Ruvetaan vetelee. Kaikki vaan, ei mennyt kaikki. Uutta putkea. Siitä on iso, no iso. Ota, Mä voitat jos sä voitat. Ei, ota. Sä voitat sen. Sä voitat sen polun. Noniin. Mallu toinenkin. Toinen. Nyt vittu toinen sitä. Kaikki. Ota ne Mallu. Ei Mallu! Mallu, vedä nää. Mitä helvettiä, toi on hullu. Vedä! Nyt vedät Mallu! Sä voitat vielä, vedä ne, sä voitat vielä. Mä en pysty siihen enää. Toi Monta meni? 2 kokonaan. En mä laskenut. 2 kokonaan. Melkein 4. Siis 4,5. 2,5. Mallu, sulle jäi tänne vielä. Ota ne Viljasen suusta nyt. Millä vitun järjellä? Älä. Voiton taas. Hyvä peli. Hyvä peli. Tyyppi ei saanut ekaa. Tökällä. Mallu niin ulos. Mallu. Mikä tässä oli pettiä? Saa hapaneeron koti. Tuo on kuiva. Polttaako Mallu? No ota nyt vielä. Ota nyt Mallu. Ei, tänne jäi vielä. Oliko se 2,5? 2 kokonaan. 4,5. Eikö sä vetä vielä yhden siihen? En mä tiedä, ainakin 2 kokonaan. Eikö sä vetää 5 palaa? Tää oli aika tasainen. Polttaako? Vähän joo. Sais kyllä maitoa, mutta kun mä en millään vitti antaa. Vettä kelpaisi tulla. Suoraan. Jossain. Jotain maitoa nyt. Ei oo maitoa. Sanoin, että mä en voi antaa. Mulla on siinä 4 litraa punasta maitoa. Mallu lisää vaan. Niin lisää, sä hoidat. Ota kummanen oikein. Niin, ota kunnollinen, sitten sä voitat tietää. Vähän oli Mallu kyllä pettynyt. Vähän oli nyt pettymys meidän chilimaisteriin. on liikaa. Ei, kato. Sä oot chili ruukea vielä. Sä vedit Sä vaan veit puolikkaa. Yhden ja Sä vedit puolikkaa. Toi veti 5. vedin mä yhden kokonaan. Yhden puolikkaa. Sieltä on oikein... Vielä taunttia. Insult to Mä injury. vedin yhden. Kato, mä vedin tän kokoisen. Niin, tää on puolikas. Eikö sä nyt vittu erota?